Moi, täällä on LPS-Tiuhti ja tää on mun eka video. Mä nyt aloin tekemään näitä Petsup-videoita, kun mulla on tosi paljon Petsuppeja ja sit kun mä en enää leiki niillä, koska mä oon pieni, mut ei oo ketään kelle antaa niitä. Ja sit kun mielestäni pelkkä leikkiminen on tylsää, niin sit nää videot on hyvä tapa käyttää näitä Petsuppeja. Ja kun ne on mulle tosi tärkeitä, esim. Tämäkin on mulle yksi tosi tärkeä Petsuppi. Mä vaihtaisin mistään hinnasta mihinkään. Juu. Kommenteissa tuolla alhaalla te voitte pyytää tai kysyä, että voimme tehdä jonkunlaisen videon, koska mä en tiedä minkälaisen videon mä tekisin, kun mulla on tosi huono mielikuvitus, enkä mä keksi aihetta millekään leffalle, että jos teille vaan tulee mieleen, niin sanokaa ja sitten tietenkin siellä kyllä lukee teidän nimi sitten, että jos te keksitte jonkun hyvä idea ja mä otan sen, niin siellä lukee, että idea tai niinku käsikirjoitusta, mikä nyt onkaan, niin ja sit siinä lukee teidän kanavat. Okei. Tää nyt oli vaan tämmönen vähän outo video, koska tää oli eka video, mutta juu. Toivottavasti kelpas. Heippa!